Futsal-liiga käynnistyi sunnuntaina täydellä 6 pelin kierroksella. Kierroksella esiteltiin myös Futsal-liigan uusi virallinen pelipallo, Penalty Max 2. Ennakkoon kovimmassa ottelussa olivat vastakkain viime vuoden finalistit. Hopealle tullut GFT ja hallitseva Suomen mestari Ilves FC. Kotijoukkue GFT:n paidassa teki debyyttiinsä jalkapallon ammattilaiskenttiäkin kiertänyt Tuomas Haapala sekä Futsal 1 pelaavassa Zenitistä GFT:hen siirtynyt Janne Rantala. Ilveksen paidassa uusina pelaajina nähtiin Kampuksen Dynamossa siirtyneet Tomi Lahtinen ja veli-Petteri Eskonniemi sekä välivuoden liigafutsalista pitänyt armoton maalintekijä Jani Nyblom. Ottelussa oli vastakkain 2 erittäin organisoitunutta joukkuetta, joten tarkka puolustus oli päivän sana. Ensimmäisellä puoliajalla maalipaikat olivat tiukalla ja erikoistilanteet nousivat ratkaisevaan osaan. GFT:n avausmaalista vastasi Timo Lumivaara, joka pääsi sijoittamaan penaltin takanurkkaan Ilves-nelikon kesken. GFT tuplasi johtonsa 6 minuuttia myöhemmin vastahyökkäyksestä. Risto Salmi teki esityön ja Jarkko Reinikka laukoi matalan kudin ohi Tuomas Kallioisen. Ilves haki toisen puolen lopulla avausosumaansa lentävällä maalivahdella. Sitkeä yrittäminen palkittiin. Hyvän kuvion päätteeksi Tomi Lahtinen pääsi yrittämään 2 ja sai lopulta pallon ohi Matias Sareliuksen. Ilves sai luotua tarvittavat paikat myös tasoitusosumaa varten, mutta GFT:n puolustus Sarelius viimeisenä lukkonaan ei ollut enää yllätettävissä. GFT:lle täydet 3 sarjapistettä kotiavauksestaan 2-1 voitolla. Kuunnellaan joukkueiden valmentajia Ville Lindgrenin ja Antti Teittisen kommentit pelistä. No vähän kaksijakoinen ottelu. Eka jakso ihan hyvä. 2-0 johdettiin eka jakson jälkeen. Sitten toisen jakson ehkä puoleen väliin asti oltiin ihan hyvin mukana. Sitten viimeinen 10 minuuttia niin Ilves pyöritti ylivoimaa ja meillä ehkä vähän loppu jalat ja vähän passivoiduttiin. Ja sitten se oli välillä jopa aika hirveänkin näköistä tuo meidän peli, mutta 2-1 voitto, se on tärkeä. Se oli intensiivinen taistelu molemmin puolin. Maaleja nähtiin ehkä aika vähän tänne Leppävaaran saliin nähden, että usein täällä on vähän enemmän hurlumhei-pelejä, mutta tiukka peli. Vastustaja teki enemmän yhden kuin me ja voitti. Viime vuoden pronssijoukkue Kampuksen Dynamo vieraili Toijalassa Kylmäkosken Veikkojen kotisalissa. Ottelussa nähtiin koko Futsal-liigakauden avausmaali. Komea volley Vesa Pajulalta. Kierroksen erikoisin maali oli saman miehen käsialaa. Kadyn maalivahti Niila-Ville Laitinen epäonnistui haltuunotossaan ja pallo oli jo toistamiseen Kadyn maalissa. Mitä siinä oikein tapahtui? Kady ei kuitenkaan kylmän terävästä alusta hämmästynyt, vaan nousi ottelussa johtoon vielä ensimmäisen puoliajan aikana. Kavennusosumasta vastasi hyvällä kudillaan Miika Hosia. Tasoituksen viimeisteli Aras Muridiats huikean kuvion päätteeksi. Ja johtomaalissa Kylven puolustus pelattiin jälleen aivan palasiksi. Viimeistelystä vastasi varmasti Jarkko Ojala. Kady karkasi toisella puolella 2-4 johtoon Jussi Kaihla-Helmen maalilla. Osuma herätti Kylven kuitenkin mukaan taisteluun. Aktiivisesti pelannut nuori Samuli Kaasalainen katkaisi Kadyn syötön ja sijoitti pallon Laitisen puikoista sisään. 3 pistettä lähtivät kuitenkin jyväskyläläisten matkaan. Hosia laukoi kulmanpotkussa takatolpalle, josta Mikko Takala varmisti täydet sarjapisteet Kadylle 3-5 lukemin. Valkeakoskella Mad Max sai vastaan sen nousijan joukkue FC Rauma. Futsal 1 viime kaudella voittanut FC Rauma sai liigakaudelleen täydellisen alun. Lyhyen pyörityksen päätteeksi Jere Kyrkkö pääsee laukomaan ja vie raumalaiset upealla kudillaan 0-1 johtoon. Johtoa ei kuitenkaan ehtinyt kestää minuuttiakaan Mäksien tasoittaessa ottelun. Veli-Matti Haataja saa pallon ja yllättää Rauman maalivahdin täydellisesti. Seuraavaa osumaa saatiinkin odottaa aina toisen puoliajan puoliväliin. Tällä kertaa Tommi Salonen haki vetojalansa väkisin vapaaksi ja ujutti Mad Maxit ensimmäistä kertaa ottelussa jo. Liigadebyyttiä on pelannut FC Rauma ja halunnut kuitenkaan poistua paikalta tyhjin käsin.
Rohkean pyörityksen jälkeen Kyrkkö pääsi ohjaamaan maalin edestä, nosti ottelun tasoihin ja siirsi ottelun ratkaisun jatkoajalle. Tällä kaudella Futsal-liigan runkosarjaottelun päättyessä tasan pelataan 5 minuutin jatkoaikaa ja tarvittaessa lautaan vielä rangaistuspotkukilpailu ottelun voittajan selvittämiseksi. Jatkoajalla ja rangaistuspotkukilpailussa voittaja saa 2 sarjapistettä häviön saadessa vain tasapelistä ansaitun 1 pisteen. Tasoituksen lentävällä maalivahdilla tehnyt FC Rauma jatkoi samalla kaavalla jatkoajalla. Heti paikan tullen joukkue vaihtoi maalivahtinsa kenttäpelaajaan ja haki voittoa syömään. Tällä kertaa tulos oli kuitenkin toinen. Mad Max pääsi rokattamaan 2 tyhjään maaliin, ensin Haatajan ja hieman myöhemmin Santeri Lintusen toimesta. Maxelle ottelusta 2 sarjapistettä ja FC Raumalle 1. Kierroksen suurin yleisömäärä nähtiin Tammisaaressa, jossa paikallinen ESC kohtasi 300 katsojan edessä turkulaisen TPK. Kotiyleisö pääsi nauttimaan vauhdikkaasta pelistä, jossa tilanteita riitti molemmissa päädyissä. Maalihanat aukesivat Zacharias Ekströmin toimesta. Komean löpösyötön maaliin tarjoili Timo Protkin. Illan toisessa maalissa läpisyötön tarjosivat vuorostaan TPK-pelaajat, mutta kohti väärää päätyä. Anton Protkin kiitti tarjoilusta ja vei Eskin 2 maalin johtoon. Molemmilla joukkoilla oli paikkoja lisäosumiin. TPK:n Kai Lempinen harhautteli itsensä komeasti vetopaikkaa, mutta Martin Ekholm torjui eleettömästi. Myös toisessa päädyssä Marko Laaksella riitti hommia. Kotiyleisön taputukset jatkuivat toisella puolella. Asialla oli jälleen Ekström. TPK ei jäänyt ottelussa maalitta. Valitettavasti TPK:n 3-1 osumasta ei löytynyt materiaalia. Asialla oli kuitenkin pelaaja-valmentaja Petteri Pitkänen. Pitkänen vastasi myös TPK:n toisesta osumasta. Nopea kärkkäri painui verkkoihin asti. Loppulukemat 4-2 syntyivät komeasti. ESC:n pyöritys päättyi Merkin-bussin ohjaukseen, joka saatteli penaltin tolpan kautta sisään, ja 3 sarjapistettä jäivät Tammisaareen. Toinen sarjanousija, jyväskyläläinen Liikunnan Riemu, matkusti Oulun Tervareiden vieraaksi. Värikkäässä ottelussa nähtiin useita hienoja maalipaikkoja ennen avausosumaa. Riemu pääsi ottelussa johtoon ensimmäisen puoliajan puolivälissä. Tom Korolainen haastoi vahvasti vasenta laitaa ja tarjoili aamupaikan Eemeli Jokiselle. Jokinen pääsi juhlimaan seuran ensimmäistä liigamaalia. Tervarit saivat ensimmäisellä puoliajalla useita loistavia paikkoja ottelun tasoittamiseen. Riemun maalivahti Sami Myllymäki piti joukkueensa johdossa. Puoliajalle siirryttiin Riemun 1-0 johdossa. Tervarit aloittivat toisen puoliajan terävästi. Ottelua ei ehditty pelata kuin 18 sekuntia, kun ottelu oli tasoissa. Riku Säärälän huikea syöttö tavoitti Teemu Vennon, joka laukoi voimalla Tervarit tasoihin. Lisää seurasi pari minuuttia myöhemmin. Adrian Risvani haastoi laidalta ja laukaus lipui verkkoihin asti. Riemu yritti päästä mukaan maalikarkeloihin, mutta Tervarit iskivät vastaan. Oskari Tervo tarjoili takatolpalle, josta Aleksi Autioniemi nosti Tervarit jo 3-1 johtoon. Ottelun lopussa lukemat muuttuivat vielä 2. Tyhjään maaliin pääsivät Riemua rokottamaan komealla nostolla Henri Heikkilä ja saman toisti hetken päästä Oskari Tervo. Loppulukemat Oulussa, Tervarit 5, Riemu 1. Kierroksen suurimmat maalijuhlat nähtiin Ylivieskassa, jossa Sievi Futsal kohtasi Somero Furssa Futsalin. Maalinteko alkoi jo 25 sekunnin pelin jälkeen. Nikola Ercek syötti ja Sasa Savic viimeistä. Sama kaksikko oli asialla 2 minuuttia myöhemmin. Savik jälleen maalinteossa. Juha Pettersson toi Sofon kertaalleen peliin mukaan ohjaamalla 2-1 kavennuksen, mutta sen jälkeen salissa oli vain 1 joukko. Sievi Futsal takoi maaleja tasaiseen tahtiin. Hurjimpana pistemiehenä hääräsi Ercek, joka 3+3 tehoillaan nousi selvään johtoon Futsal-liigan pistepörssissä. Mukaan Sievin maalikarkeloihin pääsivät vuorollaan Jani Sarajärvi, Rami Tirkkonen, Ercek pariin kertaan Radik Ahmekthanu, joka tässä haastaa komeasti ja laukoo takana. Kierroksella nähtiin myös 1 punainen kortti. Sievin Rami Tirkkonen sai suoran punaisen toisen puoliajan alkupuolella.
Sofo ei kuitenkaan onnistunut miesylivoimaansa hyödyntämään. Sievi jatkoi sen sijaan vahvaa menoaan. Arto Alasuutari nautti Ertsäkin tarjoilusta ja sijoitti Sieven jo 8-1 johtoon. Tässä Ertsäk viimeistelee hattutemppunsa. Sievin 2 viimeisestä maalista vastasi Dragan Page. Loppulukemat 11-2 viimeisteli Sofon Mikko Matinaro 6 metrin rangaistuspotkusta. Vahva aloitus liigakauteen Sieviltä. Tässä vielä kertauksena Futsal-liigan ensimmäisen kierroksen tulokset. Sarjataulukossa piikkipaikan ottaa +9 maalieron turvin Sievi Futsal. Liiga nousi FC Raumalle seuran ensimmäinen sarjapiste Futsal-liigassa. Futsal-liigan seuraavan kierroksen pelit alkavat ensi lauantaina. Tervetuloa paikan päälle nauttimaan huippufutsalista.